lähtevät vankilaan. Kaverit, nyt lähtee vankilaan. Rikolliset. Mitä? Lopeta sen vitun TikTok. Lopeta se TikTok. Tää loppu just loppuu. Joku heitti mun parvekkeelle. Minua ei kiinnostaa, mutta lopeta se vitun TikTokkaaminen, niin kukaan ei enää heittele sitä yhtään. Ei se oo mikään syy heittää. No ei oo syy, mutta No. sun takia. Joo, raketteja joo. Eihän kukaan kuollut. Ota. Onko sammunut? Onko poliisi? Oota vaan. Jatkes tuossa olen tuossa alakossiin. Onko sulla kaikki hyvin? On. Mä olin just nukkumaan käymässä. Kuuntele. Oota vaan. Joo. Onko se sammunut se palo? On joo. Jes, on hyvä. Ne lähtee vankilaan, ketkä tekee tätä. Mun äidin syntymäpäivänä näytti vielä kyllä herra, olisi täyttänyt tänään 101 vuotta. Terve. Oletko sä tuolla asunnossa? No, mä olin siellä. Noniin, tuuppa me ambulanssiin, katsotaan, että sä oot. Oma kunnossa, ei siinä oo mitään. Noniin, sä Mä voin tulla. Mitä? Joo, mä voin tulla. Joo. Sä olit asukassa. Joo, mä olin. Joo. Mä olin nukkumaan käymässä, sitten ne laittoi sitten tuli raketteja parvekkeelle ja sitten tulipalo. Okei. Joo, mä tuun, joo. Siis mihin? Okei. Sä heräsit sitten johonkin. Joo, mä heräsin siihen raketteihin.
Joo. Tai siis mä en ollut vielä nukkumassakaan. Joo. Nyt siellä ihan kunnon tulipalo. Oli siellä sytty tulipalo siellä parvekkeella. Mä kävin katsomaan mun tuolla, siellä oli parveke tulessa. No niin, ja sä pääsit pois. Joo, mä pääsin jo ihan. Mutta mä mietin, jos mä olisin ollut unessa, mä olisin voinut kuolla sinne. Niin, kyllä. Joo. Tän kiinni. Sitten yhtään sinne, niin Joo. vapaana koneella. Yes. Kyllä ei oo mitään hätää. Siihen vaan istuu. Ei oo kyllä mitään hätää, kun mä pääsin heti pois sieltä. Joo. Ei siinä oo mitään. No niin, kuuluu vähän asiaa, että tarkistetaan Okei, kointia. tarkistetaan. Pääset sitten jatkamaan. Joo. Eli vointi on hyvä. On ihan hyvä. Mä haistoin vaan lievästi sitten, kun mä menin takaisin ylös, että tuli savuhaju. Joo. Mä tiesin, että voi tulla häkämyrkytys. Joo, kerroksä henkilötunnuksen? 05. Onko mitään perussairauksia? Ei oo. Sanotko nimen? Juhani Vilhelm Lehtonen. Ei mitään säännöllisiä lääkityksiä? Ei oo. Nyt tää lähtee. Joo. Mitäs itse koetko, että altistutko savulle siinä? No, hyvin vähän. Joo, kävit kattoo, että parveke palaa ja lähit. Ja siis mä en mennyt sinne ihan parvekkeelle asti. Näin kun siellä oli liekkejä. Mä en ulos sieltä. Mä oon kännykkä, mä tuon TikTokimen päälle. Mä sanoin sinne, että soittakaa palokunta. Joo, onko sulla nyt joku On. Mä otan kiinni sen. Joo, just niin. Joo, mä otan kiinni sen.